Miltä tuntuu? Pelottaa. Hyvä. On varovainen. Mikä? Moi. Mä luulin, että sä oot posessa. Mikä? Mikä? Mä haluun pitää susta huolta. Mä haluun katsoa sun perään. Mä en aio palata siihen. Sulla on aikaa vetelehtiä, kun toinen on istunut sun kakkus sun puolesta. Ja löytyy tietokone, iPadi, huoria. Onks sun kelleri kovas huoria? Mitä sä säädät oikein? Mitä? Sua on lyöty ennen. No voi vittu! Mistä on tullut? Puukosta. Meillä ei ole mitään hätää. Poliisi! Tää on ihan perseestä tää tou. Mitä sä oikein yrität?